Hyvää päivää minunkin puolestani. Olen Maarit Lind ja toimin thl RAI-tiimissä kehittämispäällikkönä. Ja kiitos erinomaisesta puheenvuorosta ja kiitos myös siitä, että sain perehtyä esitysdioihisi etukäteen, jotta osaisin jonkinlaisen kommentin tästä muodostaa. Eli olen, olen tota niin, saanut nämä Annelta ennen, ennen tota niin, tätä tilaisuutta ja ja olen saanut perehtyä siihen. Öö, tässä on muutamia nostoja nyt siitä, tästä esityksestä. Toki tämä nyt liittyy siihen esitykseen. Tässä saattoi tulla joitakin vastauksiakin niihin asioihin, mitä olen itse ajatellut vielä tarkemmalle tasolle viedä. Mutta, mutta se, mitä tässä esityksessä oli, niin ne suunnitelmat tuottaa ennen muuta hyvää mieltä ja toimintakykyä ja tiedolla voi johtaa sitä laatua. Ja tästä voidaan olla samaa mieltä. Esityksessä oli se strateginen fokus oli henkilöstössä ja laadussa, laatujohtajuudessa ja suunnan näyttäjyydessä. Ja siinä ä, laatuindeksi ympyrässä, mikä siinä oli se asiakas siinä keskiössä, niin RAI on siinä toiminnallinen hoivan vaikuttavuusmittari, jota käytetään johtamisessa. Ja seurattaviin mittareihin on ä, valittu myös asiakkaan ominaisuuksia kuvaavia RAI-mittareita, ja se kehittämisen fokus tulisi olla siinä, mihin voidaan vaikuttaa. Sitten muutama huomio, mitä vielä niin kuin näin, äh, lähdin miettimään, että onko riittävästi ajateltu asiakasasioita tässä, tässä esityksessä. Se varmasti on siellä se niin kuin päämies meille kaikille. Eli lähdin miettimään sitä, että minne siinä strategiassa katosi se asiakas ja hänen tarpeensa ja asiakkaan ääni. Miten RAI-tieto on hyödynnetty asiakastyössä. Ja miten hoito-, ja kuntoutussuunnitelmien ja rai laatua valvotaan. Ei pelkästään sitä, onko tehty vai eikö ole tehty, vaan mitä se pitää sisällään. Ja miten varmistetaan henkilöstön osaaminen ja miten on järjestetty heidän tuki niin kuin kuultiin, että on, on valtaisa henkilöstö eri puolella Suomea. Ja onko määritelty yhteiset raitavoitetasot? Kun tässä oli mittareita esitetty, niin onko joku tietty tavoite, mitä tavoitellaan näissä, näissä mittareissa? Ja Jos on, niin miten niistä sitten viestitään? No, tästä esityksestä en saanut tarkkaa kuvaa näistä, ja lähdin selvittämään omavalvontasuunnitelmia, joita löytyykin sitten verkosta. Ja Tämä kuva ei liity tähän rai arviointiin ollenkaan, mutta se liittyy siihen, että, että, miten me puhutaan asioista. Että voidaan sanoa, että tulee vajaan tunnin kultua, niin hän menee katsomaan vajaan että sinne tunnin kultua. Mutta tarkoitan sitä, että, että on eri merkityksiä samoilla sanoilla. No, Omavalvota on ensisijainen valvonnan muoto, niin kuin kaikki tiedämme. Ja Tosiaankin se ei ole enää mikään uusi asia. Se on 2012 vuodesta alkaen ollut yksityisessä sosiaalipalveluissa ja sitten 2015, kun vanhuspalvelulaki astui voimaan, niin tuli sitten julkisen puolelle myös. Ja tarkoituksenahan on kertoa sille lukijalle siitä, että miten yksikössä varmistetaan, että se palvelu toteutetaan laadukkaasti ja asiakasturvallisesti. Ja mä ajattelin näin, että tämä oma valvontasuunnitelma on julkinen lupaus. Se on tavallaan, näin toimimme, ja siellä on allekirjoittanut se, se tota, niin, toiminnasta vastaava. Se on lupaus asiakkaille, omaisille, läheisille, toimintayksikön hoitotyöntekijöille, tukipalveluille, yhteistyökumppaneille, opiskelijoille, vapaaehtoistyöntekijöille, lähiesimiehille, päälliköille, johtajille, asiantuntijoille, kehittäjille ja kaikille avainhenkilöille ja ihan koko tälle alalle. Ja myös poikkihallinnollisesti. Sehän on julkisesti nähtävänä, jokainen voi käydä katsomassa, mitä siellä, siellä, lukee. Ja myös se, että kun puhuttiin tarkastuksista äsken, oli Arnella nosti se tarkastuskäynnin, niin myös se toimintaa valvoville viranomaisille, myös se, että siinä on auki kirjoitettu se, että mitä, mitä siellä, siellä, luvataan te tehdä ja toimia. Ja ennen muuta siellä myös kuntalaisille, kansalaisille ja koko tälle yhteiskunnalle. Eli hyvin laaja, laaja, merkitys on omavalvontasuunnitelmalla. No, omavalvontasuunnitelmassa vastataan näihin kysymyksiin, ja mikä liittyy sitten niin kuin asiakkaan palvelun tarpeeseen ja arviointiin ja miten hänen, häntä osallistetaan tähän ja hänen asiakkaita tai hänen omaisiaan otetaan mukaan palvelutarpeen arviointiin. Ja sitten siinä vielä kysytään, että miten se hoito- ja palvelusuunnitelma laaditaan ja miten sen toteutumista seurataan. Ja, ja miten sitten ollaan kaikki tietoisia siitä, että miten tämä prosessi kulkee. Nämä pitäisi olla kirjattuna auki siellä, siellä Oma no, mä havaitsin, kun mä kävin läpi niitä omavaltosuunnitelmia, halusin tietää, että löytyykö ne vastaukset omavaltosuunnitelmista sitten tähän näihin mun, mun tota, niin esittämiin kysymyksiin. Niin huomasin, että kaikkien yksiköiden suunnitelma ei ollut saatavilla verkkosivuilla, sehän on julkisesti nähtävänä, pitäisi olla, mutta se mitä se tarkoittaa, niin sitähän ei ole sillä tavalla tässä määritelty, mutta toki se varmasti löytyy sieltä yksiköstä se suunnitelma, jos se ei ole verkossa. Ja Havaitsin sen, että oli, osin oli vakioitoa tekstiä siellä, ja siellä oli osa tekstiä, mikä koski sitä yksikköä ja osa ei. Että siellä oli tuossa on hetken päästä muutama esimerkki siitä. Ja käsitteiden avaaminen on yksi tosi tärkeä, koska kun ajattelemme, että kenelle me sitä kirjoitamme, niin tät, jos ajatellaan vaikka sitä sellaista äh, meidän työntekijää, joka tulee vierasta kulttuurista, ja ei ole täysin suomen, suomen kieltä osaava, niin se, että se olisi myös hänelle esimerkiksi perehdytyksessä voisi hyödyntää, niin, niin jos ne käsitteet on tätä meidän jargonia, niin ei, tota, me kyllä varmaan sitä ymmärretään, mutta se, että, että sillä tavalla pitäisi olla kirjattuna siellä, että se olisi kaikille lukukelpoista. Ja huomasin myös sen, että toki se liittyy varmaan siihen myös, että miten prosessi kulkee, mutta osassa ei ollut sellaisia vaadittuja asioita, mitä niin kuin siinä kentässä edellytetään, mutta, mutta nämä ovat tämmöisiä, tämmöisiä, asioita. Ja mietin tätä omavalvontasuunnitelmaa muutenkin kehittämisen välineenä, että sinne tulisi kirjata sinne loppuun se, että mitäs nyt tästä eteenpäin. Niin se olisi yksi tällainen hyvä, hyvä tapa sitten käyttää hyödyksi. No sitten se kohta, että siellä puhuttiin rajarvioinnista ja tein sellaisen havainnon, että siinä puhuttiin ihan 1-2 kertaa sana RAI löytyi sieltä, sieltä, suunnitelmista. En toki kaikkia suunnitelmia, mitkä verkossa oli, en millään ehtinyt käydä läpi, mutta ne, mitä siellä poimin, niin havaitsin, että, että RAIsta siellä puhutaan, mutta siellä ei ollut avattu sitä, että mitä tämä RAI tarkoittaa, kenelle sitä tehdään, kuka sitä tekee, kuinka usein tehdään, missä tilanteessa ja näin poispäin. Et ehkä semmoinen havainto, mikä siitä nyt niin kuin päällimmäisenä tuli. Siellä oli luettelo tällaisista mittareista ja sitten siellä oli vielä tarkennettuna, että tässä yksikössä on käytössä RAI-arviointi. Se oli ihan niin kuin yksikökohtainen tieto ja sitten siellä oli varmaan tällainen organisaation tason tieto, että mitä kaikkia mittareita on organisaatiossa käytössä. Sitten siellä oli kirjattuna, että asukkaalla on mahdollisuus osallistua rajaarvioinnin tekemiseen. Ja jäin mahdollisuus tuota mahdollisuussana miettimään, että, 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 jotenkin se pitäisi kirjata siten, että ennen muuta se on niin, kuin, äh, asia, se on niin kuin lähtökohta sille arvioinnille on, että asiakas osallistuu, mikäli mahdollista. Sehän on meidän ongelma, jos me ei niin kuin ymmärretä tätä asiakasta. Ja sitten siellä oli, että tiimivetäjä tekee hoitopalveluja ja kuntoutussuunnitelman. Hoitokokouk hoitokokouksen muistiinpanojen pohjalta ja vie sen asiakastietojärjestelmään. Tämä on varmasti ihan näin, mutta me mietin, että tästä kohtaa ei puhuta enää RAIsta ollenkaan, eikä siinä hoito- ja palvelusuunnitelma kohdassa. Siellä on tietyt fraasit, mitkä, mit, siinä on kirjattuna fraasit, mikä liittyy myös RAIhin, mutta siellä ei puhuta RAIsta enää ja siitä toimintakykyarvioinnista. Ehkä tällaisia niin Tämmöisiä äh, vinkkejä voisi antaa, että se, et, et voisi selventää niitä asioita sitten lukijoille. No, jotta sitä rai voidaan hyödyntää systemaattisen omavalvonnan tukena, niin se pitää sinne kuvata. ja Se edellyttää koko sen RAI-prosessin avaamista siellä omavalvontasuunnitelmassa, jotta tiedetään, mitä kaikkea sillä tehdään siellä organisaatiossa. Se luo pohjan sille vertailulle ja kehittämiselle ja tavoitteiden asettamiselle ja seurannalle. Luo sitä läpinäkyvyyttä, niin kuin Arne puhui äsken, ja luo sitä laatutietoja, jota voi hyödyntää sitten siitä omavalvonnan ja kehittämistyön raportoinnissa niin kuin pidemmällä. Mutta jos ajatellaan, niin kaikista tärkein asia on se asiakas ja hänen arviointinsa, ja mitä sillä tiedolla tehdään. Ja sitten tämä on sitten naistyhävä vielä sen jälkeen, kun saadaan sitä, sitä vielä palautetietoja ja muuta se on viety astetta pidemmälle. Lähdin tarkastelemaan vielä sitä, että minkälaisia tarpeita siellä asiakkailla on tehostetussa palveluasumisessa ja siksi valitsin just nyt tehostetun palveluasumisen, koska se on nyt ollut ehkä tässä niin semmoinen kuumin peruna. Toivottavasti luvut näkyy. Täällä on tota niin, arviointien määrä on lisääntynyt. Tehostetussa palveluasumisessa. Taustalla on varmasti se, että on, on myös toki lisääntynyt tehostettu palveluasuminen ö, palvelurakennemuutoksen myötä. Mutta sitten on myös ehkä se, että, että meillä on paikkoja tullut lisää, ostetaan lisää ja näin poispäin. Tämä on mielenkiintoinen kehitys ja varmaan pienessäkin ajassa on tällainen iso muutos tullut. Ja nyt mitä tämä tämä kaikki tarkoittaa sitten tulevaisuudelle, niin, niin, on mielenkiintoista nähdä. Ja tuo sininen tuossa alhaalla tarkoittaa niiden uusien asiakkaiden määrää, raiarvioitujen siis. Ja tässä Suomen maassa nämä ympärivuorokautisen hoivan peittävyys, raiarviointien peittävyys on noin 40 prosenttia tällä hetkellä. Että. No sitten hoitoaika, jos ajatellaan tuota äskeistä käyrää, mikä nousi, niin sitten kuitenkin hoitoajat alle yksi vuotta ja yli viisi vuotta ovat pysyneet kohtuu samana. Tämä on mielenkiintoinen tämäkin, että tämä ei liikahda mihinkään. Ja sitten siinä asiakasrakenneluokituksessa, kun katsotaan, että mikä on se ensisijainen syy, miksi me meidän palvelussa ollaan, niin heikentynyt fyysinen toimintakyky, tämä vihreä, vihreä tässä on, on niin kuin yleisintä. Ja sitten siellä tämä kognitiivisten toimintojen heikentyminen on sitten, sitten toisiksi suurin ryhmä. Ja toki meillä on ö, paljon semmoista lääketieteellistä ja ö, muuta kliinistä osaamista vaativaa, vaativaa asiakaskuntaa myöskin, että, että pitää niin kuin, Mies, mie, mie, myös miettiä sitä, että meillä on sitä osaamista myös meidän henkilökunnalla näihin tarpeisiin. No, Sitten tarkastelin vielä, että miltä näyttää tämä jakauma, että kun katsotaan toimintakykyä, kognitio- ja arkisuoriutumista, niin, niin täällä huonon toimi, kognition ja huonon arkisuoriutuminen on, on niin suurin osa, että yli 50 prosenttia on tätä tätä väkeä, joka vaatii, vaatii, paljon tukea ja apua arjessa. Ja sitten lähes jakautuu tasan sitten näihin muihin ryhmiin tämä jakauma. Eli tämäkin tukee ehkä sitä, että, että se tuen tarve on suuri siellä, siellä, yksiköissä. Mutta tuo 15 prosenttia on yksi kanssa, mikä herättää mielenkiinnon, että, että meidän palvelun piirissä tehostetussa palveluasumisessa on myös sellaisia, joilla on katsotaan olevan hyvä kognitio ja hyvä arkisuoriutuminen. Ja heidänkin kiinniottaminen olisi tarpeellista siinä mielessä, että voisi vaikka kevyempään palvelumuotoon sitten siirtyä. Sitten tarkastelin muutamia osallisuusmittareita, eli ei-aktiviteetteja, vuoteessa eläviä ja asiakas ei itse osallistunut arviointiin. Asiakas ei itse osallistunut arviointi on tuo punainen käyrä, tulee tuolta ylhäältä alaspäin. Ja jos laitetaan tuohon vielä seuraavat jaksot, niin on missä me ollaan olla sitten. Ja toki meidän pitää niin kuin se pitää mielessä, että, että vaikka nyt aina puhutaan, että asiakas aina osallistuu arviointiin, niin meidän pitää aina miettiä se asiakkaan tilanne. Mikä hänellä on se tilanne? Onko mahdollisuus osallistua? Meillä on kuitenkin ihmisiä, jotka ei tule ymmärretyksi. Ja me emme, se on meidän ongelma, että me emme ymmärrä heitä. Mutta silti, silti se, että tuo on hieno, hieno, tulos tässä valtakunnassa, että näin ollaan osallistettu lisää. Vuotessa elävät on kohtuu samassa pysynyt tässä, tässä, vuodesta toiseen. Kärpänen särää. Ja sitten, sitten tota niin, ei-aktiviteetteja, se on pysynyt kohtuu samana. Se, se, on, sellainen, mitä ehkä niinku, Pitäisi miettiä, että, että onko meidän asiakkailla niitä mielekästä tekemistä ja tapahtumista ja olemista siellä, siellä yksikössä. Ja hänen näköistään elämää. No sitten tarkastelen tässä vielä tällaista jakaumaa. Tämä on meidän tutkimusdatasta otettu jakauma, jossa katsotaan arviointiin osallistumista suhteessa kognitioon. Ja se, mikä niin kuin ehkä eniten tässä niin kuin mietityttää, on se, että meillä on täällä asiakkaita, joissa ei-häiriöitä tai rajatilainen häiriö. Eli, eli siellä on ihmisiä, jotka eivät ole osallistuneet arviointiin. Tämä nyt mu näyttää muuten nyt valitettavan samalta tässä <laughs> diassa. Ja, tota niin, katso, mä katson, tosta, toi, tämä on tummanvihreä ja tämä on vaalea. <coughs> Elikkä, tumma on asiakas osallistui ja vaalea on, että ei osallistunut. Niin tuohon näyttää tuo 81 prosentti näyttää ihan oikealta varmastikin, mutta sitten siellä on oikeasti näitä 26 prosenttia CPS 5 ja CPS 6 ja 19 prosenttia. Niin voiko tämä pitää paikkaansa? Jos kysymys on siitä, että asiakkaan päätöksentekokyky on merkittävästi alennut, alentunut, niin on se Juuri syy siellä, minkä takia se on CPS5 tai 6. Tai sitten nämä, joilla ei ole mitään kognitiivisia ongelmia tai hyvin vähäisiä, niin hekään eivät ole osallistuneet arviointiin. Toisessa päässä on osallistuttu ja täällä ei ole osallistuttu, mutta täällä on myös osallistuttu. Mutta ei voi sanoa, että kognitio jollain tavalla ohjaisi sitä, että meidän niin kuin työntekijät osallistaisivat meidän asiakkaat arviointiin. Tämä on mielenkiintoinen, mielenkiintoinen ilmiö, mihin ehkä pitäisi lisää kiinnittää huomiota siellä, kun arviointeja tehdään, että mikä se tilanne on. Ja ennen muuta raIhan on vuorovaikutuksen väline. ja Se on sellainen, mikä niin kuin pitäisi aina muistaa. No, tässä alkaa loppumaan aika ja diatkin kohta. Ja tota niin, ja näkisin näin, että luottamus siihen palvelun laatuun voi palautua, kun lupaukset ja sopimukset on otettu vakavasti, niihin on sitouduttu ja vastuullisuutta on osoitettu käytännön toiminnan kautta. Tehdään asioita, joilla on asiakkaalle merkitystä oikeaan aikaan, oikeassa paikassa, oikealla tavalla ja tehdään tästä vakio. Toki me voidaan tehdä väärään aikaan, väärässä paikassa, väärällä tavalla ja sitten kaikki nämä kombinaatiot, mitä siitä voi saada, niin aina ei voi mennä ihan, ihan tuota niin napakymppiin. No sitten kerrotaan asioista ymmärrettävällä tavalla myös raista ja kerrotaan onnistumisista ja parannetaan sitä, mitä on kehitettävää. Ja mä näen sen jotenkin, että me ollaan kaikki tämän ikääntyneiden palveluiden käyntikortteja tietynlaisena rintamana täällä. Ja ollaan sellaisia niin sanoissa kuin teoissa. Ja ensin on arvostettava omaa tekemistä ja uskoa siihen omaan tekemiseen, niin sen jälkeen on myös muiden mahdollista arvostaa ja uskoa tähän. Mut kiitos, että sain kommentoida. Kiitos Mari